Hei, minä nyt aletaan tekemään kastikeen. Kaikki te näkette tämän asian muu. Minä nyt leikitän leikkaamaan sipuli. Ota kelma tai simitäänäkästä laittaa tomaatissa käsiin. Sitten minä laittaa sipuli, paprikka tai mustattinappi ja välimit laitetaan. Sitten minä laitan makaroni sitten päällä. Ja on hyvä makuinen. Muistakaa laittaa tämä tilapudin kanapa. Pistä pekut alle ja tilaus. Kaikki näkemiin.